rahoittajat paikalle. Teillä on nyt aivan mahtava mahdollisuus kysyä suoraan heiltä, mitä he haluavat. Ja tehdä tietysti samalla vaikutus, lähtemätön ja mielinpainuva vaikutus heihin niin, että kun seuraavan kerran pussiansa avaavat, niin näkevät teidän kasvonne silmiensä edessä. Eli saanko pyytää tänne? Ensinnäkin neuvotteleva virkamies Lars Kolttola tuolta sosiaali- ja terveysministeriöstä on siellä. Tervetuloa. Ja nyt aplodeerataan kaikille. Tuolla on mikrofonit itse asiassa jo pöydässäkin. Joo. Ja sitten meillä on rahoituspäällikkö Timo Ollila Pohjois-Savon ELY-keskuksesta. Tulee mistä? Sieltä. Tervetuloa. Saanko tätä pöytää vielä vähän muuten tänne päin? Kiitos. Ja sitten meillä tulee tarkastaja Riitta Salasto, Uusimaa, Etelä-Karjala, Kymenlaakso, Hämeen ELY-keskus. Tervetuloa. Ja ESR-koordinaattori Liisa Irri tulee sitten Lapin ELY-keskuksesta. Tervetuloa. Lappi, Pohjois-Pohjanmaa ja Kainuu. Hyvä. Siinä he ovat. Mä ensinnäkin lähden siitä, että te autatte minua, koska minulla on täällä muutamia kysymyksiä. Sitten mä toivon, että joko twiittaamalla tai vanhanaikaisesti käpälää ylös nostamalla teiltä tulee paljon lisää kysymyksiä. Käytetään tehokkaasti tämä tunnin aika. Pannaan heidät tiukoille ja he voivat panna teidät tiukoille. Sekin on sallittu dialogissa. Ja sillä välin, kun mietitte niitä parhaita kysymyksiä, ne kaikilla on nyt mikrofonit, eiks niin? Siis oikein lämpimästi tervetuloa. Ja mulla on teille nyt sitten tämmönen hyvä konkreettinen. Te aina toivotte konkretiaa heiltä, niin mä toivon konkretiaa teiltä. Ja koska me ollaan Suomessa, niin aloitetaan huonoista ja negatiivisista uutisista. Se on hyvä kannatettava perinne. Mä en kysy teiltä, että minkälainen on hyvä hanke. Mä kysyn, että minkälaista hanketta te ette missään tapauksessa halua silmieni edessä nähdä. Kuka aloittaa? Siinä pitää olla ainakin kolme asiaa, mitä ehdottomasti annatte tälle porukalle ohjeeksi, että älkää ainakaan tehkö näin. Älkää ainakaan hakeeko tällaista. Syvä hiljaisuus. No niin, siitä. Aloitetaanko vaikka tältä reunalta? Okei. Siis kuten Evelina äsken selitti, että me haetaan valtakunnallisia, niin me ei missään tapauksessa haluta sellaista, mikä hyvin pienellä alueella palvelee pientä ryhmää ihmisiä ja vielä ennen kaikkea ei palvele edes sitä kohderyhmää. Eli siis, ja sitten toinen mikä selkeä asia, mikä pitää olla, että emme halua semmoisia hakemuksia, mitä ennen on aika paljon tullut, että siellä on kaikki kauniit korulauseet, kaikki ne käsitteet, jotka EU-käsitteet on laitettu sinne, mutta mistään ei näy sitä, että mitä siinä hankkeessa tehdään. Mm. Siellä on vaan laitettu kaikki kohderyhmät, tämä koskee sitä ja sitä kohderyhmää ja tehdään sitä ja tehdään kaikki asiat ratkaisee tämä hanke. Sellaista me ei haluta, vaan me halutaan siinä, että siinä hankkeessa on konkreettisesti kuvattu se ja että se on valtakunnallinen sille, että sitä voidaan ajatella, että siitä joskus jopa tehdään pysyvä lainsäädännön kautta oleva hanke. Oliko siinä kolme jo huonoa piirrettä? Kyllä, suunnilleen. Kyllä, me toi hyväksytään. Joo. Mitä sanoo Timo? No ehkä semmoinen, josta näkyy selvästi, että se on viimeisenä iltana kirjoitettu siellä yksin kirjoituspöydän takana näkemättä ketään muita. Niin näkyykö se muuten heti? Sä heti haistat sen. Kyllä. Yksi piirre on, että jos ne tulee ihan puskista, että niistä ei koskaan käydä keskustelemassa etukäteen rahoittajien tai muiden toimijoiden kanssa, että semmoiset hankkeet ei yleensä menesty. Mm-hmm. Täytyy kartoittaa sitä tilannetta, mitä maakunnissa on tai alueella. Että mitä hankkeita siellä liikkuu, mitä on rahoitettu, minkälaisia painopisteitä löytyy. Sitten varmaan voi kolmanneksi laittaa sen, jos ei ole sitä omaa rahaa laittaa tai muuta rahoitusta kuin sitä ESR-rahaa, niin sitten se on aika huono merkki yleensä. Hyvä. Mitä sanoo sitten Riitta? Varmaan ensimmäisenä katsotaan sitä, että on ohjelman mukainen. Jos ei ole ohjelman mukainen toimintalinja vitoseen sopiva hakemus, niin sehän ei menesty. Mm. Ja sitten varmaan katsotaan, että ei ole toimijan normaalia toimintaa. Eli pitää olla hanke. Jotain uutta. Ja sitten
uutta tatsia ja myöskin sitten se, että kustannukset toimenpiteisiin nähden ovat relevantteja. Että ja on ajatusta sen takana, mitä sillä rahalla tehdään. Jos ei ole, se joskus näkyy. Ehkä nämä kolme. Okei. Mitäs siellä Lapis, Pohjois-Suomessa ajatellaan? No tässä nyt pajatso jo tyhjeni melkein. Että mutta sanotaanko vaikka sillä tavalla, että en halua nähdä semmoista hakemusta, josta näkee, että hakija nyt vain hakee rahaa, hakee rahoitusta ilman tavallaan, että on semmoista oikeaa innostusta viedä sitä asiaa eteenpäin. Minusta se on erityisen tärkeää tässä, mun mielestä nyt tässä nimenomaan tässä osallisuuden teemassa. Eli se on varmaan yksi asia. Enkä halua nähdä semmoistakaan hakemusta, missä tosiaan kerrotaan, että tässä tehdään tämmöisiä asioita, mutta sitten tosiasiassa on ehkä sitten jonkinlaiset muut tavoitteet siellä. Mutta kyllä nämä kaikki, mitä tässä tuli jo, niin pystyy kyllä allekirjoittamaan, että ohjelmanmukaisuudestahan kaikki lähtee ja siitä, että oikeasti tunnistetaan ja tavoitetaan ne kohderyhmät, että ne on tärkeitä asioita. Okei. Mulla nyt tuli tässä mieleen tämmöinen hyvin innovatiivinen asiakasprosessi, että mitäs jos me kutsuttaisiin yksi puuttuva panelisti myös tänne? Olisiko tässä mitään? Tämä olisi ihan uusi tapa, että ikään kuin paneeli ollessa käynnissä, niin paneelin johtaja muistaa, että hän jätti kutsumatta yhden vieraan. Tervetuloa. Mut oikein spesiaala, niin. Elikkä nyt siis saapui paikalle se johtuu näistä tiimarilaseista, joita mä en kehtaa käyttää, niin mä en nähnyt, että Eeva Martikainen luonnollisesti oli myös kutsuttuna tähän porukkaan, eli Länsi-Suomen rakennerahasto ELY-keskuksesta. Haluatko tähän nyt sanoa sen näyttävän sisääntulon jälkeisen niin kuin kommentin, jolla sitten peittoat heidät kaikki? Eli siis mitä et missään tapauksessa halua, että raumalaiset tekee? Joo. No joo, eli on tosiaan rahoitusasiantuntijana siellä Jyväskylässä toimia Keski-Suomen ELY-keskuksessa, niin nimenomaan en sellaista, että siinä hakemuksessa ympäri pyöreitä selvitetään ja tutkitaan ja ei ole konkreettisia, ei ole tarvetta hankkeelle oikein osoitettu, ei ole toimenpiteitä esitetty, eikä oikein tuloksiakaan. Mutta rahoitusta vaan aika paljon kuitenkin haetaan. Eli ei tällaista. Oliko se näin, se taisi olla se kysymys. Suunnilleenpa näin. Eli ette rupea tekemään sitä hommaa edellisenä yönä, niin se oli. Sitten käytte hirveästi häiritsetty. Aina soitatte joka toinen päivä, että no mites tämä nyt tämä mun hanke, kun mulla olisi tällainen suunnitelma. Kontaktia piti ottaa, eikö niin? Se oli tärkeä ohje. Sitten piti olla ikään kuin, ei kannata kauheasti panna liian suuria budjetteja, jos toiminta on aivan olematonta. Siinä nyt ehkä ne päällimmäiset. Saanko korjata pikkasen? Joo. Mä oikeastaan meidän puolesta pikkasen tähän etukäteiskontakteihin, että meillä on aika pienet resurssit, että älkää ottako liikaa kontaktia etukäteen. Me otetaan kyllä niitä hankkeita vastaan, että hyviä hankkeita siitä huolimatta ja hyväksytään, vaikka ei ole etukäteen ottanut kontaktia. Siis mehän on rahoitetaan tätä koordinaatiohanketta, ja tämän koordinaatiohankkeen tehtävänä on se, tai näiden kummankin koordinaatiohankkeen, mutta tämän toisen, eli tämän THL-hankkeen yksi tehtävä on, että he myöskin toimivat siellä kentällä synnyttämässä ja olemassa teihin kontakteissa. Te voitte olla heihin kontakteissa niiden hyvien ideoiden kanssa, mutta he voivat auttaa siinä, että niistä tehdään sellaisia hankekokonaisuuksia, joita me voidaan rahoittaa. Ja sitten yksi lisähuomautus myöskin, että muistakaa, että pysyvää vakiintunutta toimintaa ei voida rahoittaa, että tämähän on kehittämisrahaa, että se pitää olla uutta toimintaa. Että ei kenenkään siihen, että näin me on tehty nyt ja nyt meitä on leikattu rahaa, niin jos me hankkeella tehtäisiin sitten. Mutta siis toinen asia muuten sit se, mitä täällä onkin minulle tullut, kysytään seuraavaa, että jos nyt haen rahoitusta, niin milloin te annatte rahoituspäätöksen? Koska se liittyy myös siihen, että kuinka kauan ehtii kehittää. No meillä on semmoinen, että siitä kun haku päättyy, niin 4 kuukauden sisällä tulee päätös. Eli nyt kun on 16. päivä helmikuuta loppunut haku, niin
kesäkuun puoleen väliin, jos oikein lasken 4 kuukautta, niin tulee sitten päätökset. Onko muilla minkälainen samantyyppinen aikataulu? Joo, on samantyyppinen, mutta ihan nyt just ei kannata sitä hakemusta laittaa, kun se haku on päättynyt. Että laittaa sitten, kun se seuraava haku on syksyllä. Sama juttu, että nythän on oikeastaan tällä ohjelmakaudella tiukentunut tämä arviointiprosessi ja tullut enemmän ehkä asiakasystävällisemmäksi. Tehdään nopeammin ratkaisuja. Mietin vain nimittäin myös sitä, että jos sitten loppujen lopuksi ikään kuin hanke pannaan käyntiin, siihen menee omaa aikaansa, ensin tulee rahaa ja sitten sitä pitää ruveta organiseeraamaan. Ja jos kohteena on esimerkiksi, mitäs tuossa nyt äskeisessä esityksessä oli, vaikkapa pitkään toimeentulotuen varassa eläneet ihmiset, niin kuinka realistista on odottaa, että 3 vuodessa esimerkiksi syntyy niin kuin todellista tulosta näin vaikean kohderyhmän kanssa, jos ajattelee, että siellä on porukkaa, joka on ollut aika pitkään lainausmerkissä heitteillä. Vaaditteko te kuinka paljon tuloksia? Minkälaisia tuloksia? Minkälaisia onnistumisia? Timo Alo. Varmaan yhä enemmän vaaditaan tuloksia, mutta mä kyllä korostaisin sitä, että ESR on tämmöinen täydentävä rahoitusmuoto, että tällä ei ole tarkoitus rahoittaakaan ihan kaikkea kovin pitkään aikaa. Että tätä voi käyttää semmoisiin vaiheisiin, joissa sillä on paras vaikutus aloittamiseen ja löytää sitten sen hankkeen aikana joku muu rahoitusmuoto sitten jatkamaan sitä ehkä pienemmillä resursseilla, mutta jatkamaan sitä toimintaa. Että ESRL pitää löytää aina se oma aikansa ja paikkansa ja löytää sitten niitä uusia rahoitusvälineitä, kasten rahoitusta, raha-automaattiyhdistyksen tai kuntien rahoitusta esimerkiksi. Ole hyvä. Kyllähän hankkeet saa hyviä tuloksia aikaan edellisellä ohjelmakaudella ja varmasti tällä alkaneella. Ja hankesuunnitelmaan on kirjoitettu niitä, miten ne tulokset tulevat olemaan. Ja nehän on sen takia valikoitunut hankkeeksi. Mutta pitääkö silloin, kun hanke rahaa haetaan, niin pitääkö olla jo sellainen visio, että kyllä, nyt sitten olla. 3 vuoden kyllä, jälkeen jatketaan olla. Vielä? Kyllä, pysyvyydestä kysytään. Ja kuitenkin niin onhan sosiaalirahasto on kuitenkin yksi rakennemuutoksen väline, että mä kuitenkin sitäkin halusin tuoda esille, että niin kuin toimijoiden keskuudessa ja se on sellainen väline siinä, niin kuin sä sanoit Timo, tässä niin kuin välissä jotenkin, että ja ihan tärkeä sellainen. Liisa. Niin, tuohon sun kysymykseen, että kyllä varmaan kuitenkin pitää tunnustaa, että vaikka juuri näin, niin kuin Timo sanoi, että sinne kohtaan sitä hanketta, missä silloin paras vaikuttavuus ja että mietitään sitä, että mitä hankkeen jälkeen, mutta että kyllä kai tosiasia on se, että 3 vuotta on lyhyt aika, jos me puhutaan hyvin haasteellisista kohderyhmistä, että jos mietitään tätä päättyvää ohjelmakautta, niin meillähän oli paljon pidempiä hankkeita osin käynnissä kuin tämä 3 vuotta. Niin, jos ajattelee noita, kun aamupäivällä puhuttiin näistä Viadian vangeista vaikkapa, niin 3 vuodessa, jos on istunut puolet elämästään niin kuin vankilassa, niin 3 vuotta aika lyhyt aika ikään kuin nousta jaloilleen sen jälkeen tällaisena sivukommenttina. Mutta lisää vielä kysymyksiä, jos teiltä ei tule. Tuleeko teiltä kommentti? Siellä on, tuonne voisi viedä jo mikrofonia valmiiksi. Sitten täällä on semmoinen kysymys, kun oikeastaan tämä liittyy nyt tähän, että kumpaa te priorisoitte vai asetatteko samalle viivalle työllisyyshankkeita ja toisaalta sosiaalisen kuntoutuksen. Eli täällä on toinen jatkokysymys tähän. Miten rahoittajat näkevät työelämän pääsyn tavoitteena? Pitääkö näissä hankkeissa nimenomaan korostaa tätä työelämäosallisuutta? Kuinka moni on sitä mieltä, että työelämään pääsy olisi erittäin suotavaa, että se näkyisi siinä hankesuunnitelmassa. Ikään kuin siitä näkökulmasta lähti tekemään. He vähän. Siis saako siitä plussaa? Kuinka moni teistä antaa plussaa, jos se näkyy siellä? Siitä plussaa. 3 kättä ainakin nousi. Niin, sen verran. Eeva. Oma kanta on se, että ilman muuta se sosiaalinen kuntoutus ja sillä, koska tämä toimintalinja 5:n asiakaskunta, niin kuin on tänään tullut esille, niin on haastava. Ja sen takia ensiksi nämä perusasiat pitää saada kuntoon ja työelämän valmiudet ja vasta sitten se työllistyminen tietysti on siellä polun päässä, mutta lähdetään siitä, että autetaan ihmistä siinä nyt tässä tilanteessa ja niitä palveluita, mitä on,
on se sitten sosiaalinen kuntoutus tai mitä tahansa, niin annetaan hänelle ja sitten, ettei edes pakoteta, että nyt sinun pitää, vaan lähdetään asiakkaan tarpeesta, ihan siitä, mikä on nyt just tarpeellista. Ja Riitta halusi vielä tähän lisää kommentoida. Kyllä se sosiaalinen kuntoutus laaja-alaisesti katsottuna niin kuin on se lähtökohta, ja sitten ehkä toimintalinja kolmosessa tässä ohjelmassa rahoitetaan enemmän just tätä työllisyyspolkua suoraan. Mutta että tällä on sitten niin kuin siihen johtava merkitys näillä toimintalinja vitosen hankkeilla ja palveluprosessit laaja-alaisesti. Eli siellä saattaa tulla sitten kuntayhteistyötä, järjestöyhteistyötä, mielenterveysasiat, kuntoutusasiat, erilaiset välineet kuntoutuksen kehittämisessä. Mitäs valtakunta sanoo tähän? Mitä sosiaali- ja terveysministeriö painottaa? Lainaisin tässä Juho totesi tuossa esitelmässä, että Markku Lehto sanoi aikoinaan, että kaikki paitsi aivokuolleet. Niin mä kyllä edustan myös tätä linjaa, että kyllä kaikki periaatteessa ovat työllistymiskykyisiä jollakin tavalla. Että kaikki pystyvät tekemään jotain koko yhteiskuntaa hyödyttävää yleensä. Hyvin helposti saadaan näistä kohderyhmistä sellaisia, että siitä tulee jonkinlaista. Että kunhan tehdään tämä järjestelmä sellaiseksi, kehitetään tämä pikkuhiljaa, että kukin pystyy osatyökykyinen ja muu pystyy tekemään sitä omalla panoksellaan sen, mitä pystyy tekemään. Tietysti meillä on osa tässä yhteiskunnassa niitä, että kunhan ne pitää itsestään huolen, niin sekin edistää tätä yhteiskuntaa. Että ei sitä tarvitse ketään muuta työllistää siihen hänen hoitamiseensa. Mutta siis, että se suunta pitää olla kumminkin se, että me saadaan kaikki potentiaali käyttöön, koska se tekee tästä sosiaalisesti kestävää yhteiskuntaa, että kaikki tekevät oman kykynsä mukaan tämän yhteiskunnan eteen jotain. Mutta ei se tarkoita sitä, että se on pakko, vaan kyllä ihmisillä on se tarve tehdä myöskin, eli lähtee sitä omasta näkökulmasta. Eli työn käsite on joustava, että kyllä, sitä voidaan ymmärtää monesta näkökulmasta. Niin. Okei, vielä annetaan Timolle puheenvuoro, sitten on kaksi kysymystä takana. Kyllä mä ajattelen niinkin, että tämä on osa sitä, että asetetaan tavoitteet riittävän korkealle. Sitten toisaalta niin kuin maakunnissa meidän alueelliset rahoittajat, niin tarkastelemme myös sitä, että mihin sitä kansallista rahoitusta on käytössä, työvoimapolitiikan rahoitusta, muita rahoitusvälineitä ja täydennetään sitä ESRlle ja silloin se voi vaihdella maakunnittain, että onko se pitkäaikaistyöttömyys vai onko sitten se sosiaalinen kuntoutus, se pääpaino siellä maakunnassa, että kyllä me keskustellaan hyvin tiiviisti niiden kansallisten rahojen kohdentamisesta ja sitten suhteessa, mihin se ESR laitetaan. Ja nyt sieltä takaa kysymyksiä, ole hyvä. Ja taas jännä ja sama sääntö, esitelkää itsenne, vaikka olisitte esitellytkin jo kerran. Christian Wilkman ja Viedi ry:n toiminnanjohtaja, ja näistä rahoituksista, arvoisat panelistit, niin oli tämä siis, että 80% sääntö niin, ja mukana muuta rahoitusta, niin sama kysymys kuin kasinolla 3 viikkoa sitten, että voiko se muu rahoitus olla kenties tulevan hankkeen yksi osa, jonka raha-automaattiyhdistys rahoittaa, RAY-rahaa. Ja sitten vaikkei kukaan nyt ennustaja olekaan, mutta en tiedä, onko kysymys korrekti, mutta jos halutaan, että valtakunnallisilla hankkeilla saavutetaan isoja tavoitteita ja mekin unelmoimme palvelusta, joka muuttaa Suomen, niin mikä voisi olla sellaisen valtakunnallisen hankkeen keskimääräinen budjetti? No, vähän tälleen niin kuin, vähän niin kuin kysytään. Vähän niin kuin ketuhäntä kainalossa. Lähdetään ensin siitä, että paljonko sulla on siellä sitä tuohta siinä sun pussissa kaiken kaikkiaan. No, mulla on 25% sitä osallisuusteeman rahoituksesta ja valitettavasti en sano lukua, koska se näköjään vaihtelee sen verran, mutta se on siellä tämän kauden aikana siinä alle 50 miljoonaa. Ja paljonko se nyt sitten olisi se yhden mahtava valtakunnallisen projektin? Me ei lähdetä nyt ihan siitä, että me tehdään yhtä hirveän valtavaa, joka ratkaisee kaikki ongelmat, mutta kyllä me lähdetään siitä, että me tehdään isoja kokonaisuuksia, mitä me rahoitetaan.
Paljonko se on se iso kokonaisuus? Niin kuin... No kyllä tässä nyt hyväksyttiin joku 5 miljoonan hanke, että kyllä ne saa olla sellaisia isoja, että niissä on paljon toimijoita mukana. Osa toteuttajiakin voi olla paljon ja ennen kaikkea, että niissä saadaan yhteistyötä kehitettyä monen toimijan välillä ja tehtyä kokonaisuutena sitä hommaa. Entäs sitten tämä monikanavarahoitus? Siis... Jos se oli se sama, joo, mitä ajoit takaa. Siis me pyritään siihen ja me neuvotellaan edelleenkin. Meillä on selvittely vähän sen Rahiksen kanssa edelleenkin kesken. Rahiksestahan tulee erilaisia rahavirtoja, että mitkä niistä käy tähän yhteen. Mutta kyllä siis se ei missään tapauksessa ole poissuljettua. Siis Rahis voi asettaa, siis Rahishan asettaa tietyt ehdot sille rahalle. Että sitä, jos se on esimerkiksi toimintamenoihin, niin se on siihen se homma. Mutta sieltähän voi saada muutakin. Ja kyllä me ollaan tehdään koko ajan yhteistyötä Rahiksen kanssa, että saadaan mieluummin. Ja myöskin kaikkien muiden tällä sektorilla toimien rahoitus. Että jos tässä nyt tulee uusia kasteohjelmia ja sun muuta, niin me neuvotellaan kyllä yhdessä mielellään just niiden kanssa siitä, että me saadaan tämmöisiä suurempia kokonaisuuksia, jotka sitten pystyy yhdessä vaikuttamaan niiden asioiden eteenpäin menemiseen. Mutta se Rahis-asia selvitetään tässä kyllä pikkuhiljaa. Mutta kun on paljon eri juristeja TEMissä, Rahiksessa ja meillä, ja ne on kaikki vähän eri mieltäkin eri asioista, että se kestää jonkin aikaa. Kyllähän alueellisestikin on ollut puhetta entistä enemmän RAY:n kanssa yhteistyöstä ja tuossa tammikuussa yhdessä seminaarissa muun muassa, mikä oli työttömille suunnattu, niin tietysti olisi hyvä katsoa näitä asioita vähän semmoisena sateenvarjona ja seurata myöskin RAY:n rahoituksia ja sitten alueellisia rahoituksia. Eli sanotko sä nyt, että kyllä monikanavarahoitukselle? En välttämättä sitä, että se on osa sitä omaa rahoitusta, se RAY, mutta että ne on tämmöisiä hankekokonaisuuksia ehkä, mitkä tulee rakennerahastosta, saattaa tulla RAY:stä ja ne kaikki on niin kuin saman sateenvarjon alla johtaa johonkin hyvään tulokseen. Seuraava kysymys sieltä vierestä. Joo, eli Saila Hohtari, Rauman kaupunki edelleen ja itse olen 15 vuotta katsonut kuntapuolelta sosiaali- ja terveyspalvelut ja työllisyydenhoidon kentältä ja oikeastaan tämä on niin kuin lähinnäkin kommentti siihen, että täällä Evelinakin toistaa esille, että hullujakin voidaan keksiä innovaatioita ja kaikkea uutta. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että mä oon ollut varmaan kunnalla se kanssa semmoinen niin kuin vähän soraäänikin veli tai keksinyt hulluja juttuja. Mutta sitten täytyisi kuitenkin niin kuin muistaa tietyllä tavalla se, että missä maailmassa niin TE-hallinto kuin kuntakin tällä hetkellä menee. Että mun mielestä niin kuin hyvissä hankkeissa täytyy muistaa se ja hankesuunnitelmissa, että pidetään tietyllä tavalla se projektihallinnan, on se sitten mikä keissi, niin sen niinku periaatteessa niinku prosessi hanskassa, että kaikella on aina niinku tarpeenmääritys, suunnittelu, toteutus ja arviointi. Ja sen niinku ymmärrys siitä, että periaatteessa niinku semmoisia kannattaa lähteä miettimään, millä ihan oikeasti on niinku tulevaisuuden juurtumismahdollisuuksia. Totta kai palvelurakenteetkin muuttuu ja lainsäädäntökin voi muuttua, jos hankkeella tehdään hyvää työtä ja pystytään aukkokohtia tuomaan näköpiiriin, mutta kuitenkin joku sellainen niin kuin realismi siitä. Itse joudun kuitenkin myös katsomaan niin kuin hyvin pitkällä kaikki rahan näkökulmasta, mutta sitten tullaan tietty arvioinnissa myös siihen, että osataanko tehdä vaikuttavuusarviointeja ja kustannushyötyanalyysi siitä, että miten tehdään näkyväksi. Sosiaali- ja terveyspuolella tietty ollaan siinä haasteessa, että yleensä ollaan pitkän aikavälin myös vaikutuksissa, että miten ne saadaan näkyväksi. Tämä on sen nykyinen niin kuin ainainen kiistanäkökulma näissä hankkeissa, mutta tämä niin kuin lähinnä kommenttina tuli itse mieleeni, että muistetaan myös tämä. Tähän oikeastaan liittyykin se, että siis toisaalta pitää olla realisti ja ajatella sitä pitkän tähtäimen juurruttamisprosessia. Mutta sitten mä oon vähän kautta rantain ymmärtänyt niin, että se teidän toivomuksenne kuitenkin, niin kuin nyt oikeastaan tuosta äskeisestä esityksestäkin kävin läpi, että te kyllä salaa toivot, että tulisi tämmöisiä villejä innovaatioita ja hurjia suunnitelmia. Te ei ollenkaan tuommoisia niin kuin ikävä realistisia hankkeita. Niin mitä te nyt oikein tällä tarkoitatte? Minkälaisia villejä hankkeita, luovia innovaatioita te toivotte ja odotatte? Mitä se konkreettisesti voisi olla?
mä laitan nämä tiimarilla sit nyt. Laita, nämä on ihan yhtä hirveät kuin noin sunkin. Nyt. Kiitos. Niin, olemme samaa mieltä. Olemme samaa mieltä siitä, että on hirveät. Niin, niin. Mä en nyt tiedä sitä villeistä innovaatioista, mutta tuossa aamulla, kun aamupäivällä kuuntelin sitä paneelia, ja siinä tavallaan tuli oliko Pekka Matilainen, joka otti esille tällaisen asian, että tavallaan hän puhui tästä rakkaudesta tähän kohderyhmään. Ja nyt puhui ihan niin kuin siitä, mutta että voisiko se olla kuitenkin semmoista jonkinlaista intohimoa siihen tekemiseen, että oikeasti me nyt tavoitellaan tätä kohderyhmää ja me halutaan viedä näitä asioita eteenpäin. Että joku tämmöinen ajatus. Laittaisi itse Liisa siihen niin kuin ehdottomasti semmoisen niin kuin vaatimuksen myös, että sit kohderyhmän niin kuin luokse pitää ehdottomasti siis ilman mennä. Muuta, eihän meillä ole mitään tolkkua rahoittaa semmoisia hankkeita, joissa meillä ei ole oikeasti sitä kohderyhmää, jota nyt haluamme tässä tavoitella. Eli te ette halua lisää selvityksiä asioista, te haluatte selvittääkin muutoksia voi. Asioihin. Selvittääkin voi, mutta jos ei koko ajan vaan selvitettäisi, että päästäisiin niin kuin ihan sitten konkretiaankin jossakin kohdassa. Okei, kuka muu halusi kommentoida? Lars nyt vaikkapa ensin. Joo, siis me kyllä halutaan pikkasen siellä saada pikkasen tutkimustakin taustalla, mutta kyllä se innovatiivisuus on just se, että mä oon ollut 30 vuotta virkamies, mä tiedän, että tänne hukkuu siihen koneistoon, kaikki asiat pyörii samalla lailla ja sieltä tulee ne samat asiat näkyviin 10 vuoden välein taas uudelleen ja uudelleen, mutta kyllä mä siis kaipa sitä, että moni asia, mikä tehdään nyt tietyllä lailla, niin se voitaisiin tehdä paljon yksinkertaisemmin. Ja kyllä se tulee silloin sieltä varsinaiselta kentältä, missä toimitaan, niin sieltä voi saada sen näkemyksen selkeästi esiin, että tämähän voidaan tehdä näin. Että ei tätä tarvitse tehdä niin monimutkaisesti kuin tähän asti on tehty. Että kunhan tehdään tämä asia tälleen yksinkertaisesti, niin tällä saadaan suurempi vaikutus kuin sillä, että asiat tehdään hirveän monimutkaisesti. Tehdään hallinnollisesti vaan, että se tehdään jollakin muulla toteuttamistavalla. Mutta sitten jos sanoo, että niin kun, ajattelinpa tässä mennä nyt näiden toimeentulotukiasiakkaiden kanssa vetämään vähän voimaannuttamiskeskusteluja, niin eihän se kuulosta yhtään innovatiiviselta, mutta kun sä laitat siihen vähän teknologiaa höysteeksi ja sitten, niin näilläkö se luodaan se innovatiivisuus, vai riittääkö teille ihan oikeasti se, että lähestytään realismin nimissä myös niitä ihmisiä ja yksinkertaisestikin? Joo, kyllä. Kyllä mun mielestä se on juuri sitä, että lähestytään niitä ihmisiä, että kyllähän se tässä on osittain se, että tämä virkakoneisto tai muu on niin kuin lähtenyt siitä, että väistetään niitä ihmisiä, että jos nyt joku keksii kauniin lauseen, millä jokaisen ongelma ihmisen saa avautumaan, niin se on todella innovaatio. Että joku tämmöinen asia, millä niinku selkeästi saadaan se ilmapiiri vaihdettua ja saadaan se toiminta muuttumaan, niin ne on kyllä innovaatioita, mutta ehkä tämä on haihattelua, mutta toivotaan, että tällaista tapahtuu. Mulla on tähän heti kuule myydä sulle yksi sosiaalinen innovaatio. No. Se liittyy ihmisten lähestymiseen. Mä oon itse huomannut siis sen, että tää Stanislav Jerzy Lekin aforismi, älä silitä kissaa vastakarvaan, tiedä vaikka se pitäisi siitä, toimii erittäin hyvin ihmisten kanssa. Et mä myös mietin juuri sitä ihan näin yksinkertaisia innovaatioita, kuin että miten ihmisiä lähestytään. Että ei mennäkään sen kaavan mukaan, että siinä uhri, tässä pelastaja, ja sitten kysytään ikään kuin ne peruskysymykset, vaan lähdetään haastamaan myös vaikka asiakasta. Potkitaan persuksiin, niin kuin ennen vanhaan oli tapana sanoa. Riitta. Ehkä tuosta Larsin puheenvuorosta tuli tämmöinen ajatus, että jos hankkeella jopa voidaan vähän ravistella hallinnon rakenteita, niin ei ole pahitteeksi. Sanotaan, että mitä se voisi olla esimerkkinä se? Niin. Ehkä voisin ottaa, nyt on alkanut nuorten asumispalveluissa täällä Helsingissä eräs hanke, jossa kohderyhmä on mukana, siis nuoret asunnottomat, ja yritetään hallintojen välillä löytää ratkaisua, miten esimerkiksi jostakin teollisuushallista voisi kehittää nuorten. Täällä on
asuntopula nuorilla, joka vaikuttaa sitten nuorten syrjäytymiseen, oman identiteetin löytämiseen ja kaikkeen tähän, että jos löytyisi uusia ratkaisuja myös hallinnolle sitä kautta. Sitten Eeva. Joo, minä vaikka olen vanha virkamies jo, niin mieleltäni olen nuori. Ja mä lähden aina siltä, että kun hankehakemus tulee, niin jotenkin itsellä tulee heti siitä hankkeesta sellainen, että hetkinen, että se voi olla, että ei se ole ehkä niin hyvin kirjoitettu, niin kuin pitäisi. Jotkut osaa kirjoittaa tosi hienosti sen hakemuksen kirjakielellä ja kaikki on niin tip-top, mutta sitten itse se hankeidea puuttuu. Mutta sitten voi olla se hakemus, niin jos siitä on se hyvä hankeidea, se voi olla tosiaan ihan mikä tahansa se innovatiivinen hakemus, niin mä aina suhtaudun siihen, että jes, mä jotenkin sen haistaa, että tässä on semmoinen, että tätä kannattaa lähteä viemään eteenpäin. Enkä niin siihen niitä sen ympärillä olevia juttuja niinkään ensiksi. Et sitä voidaan sitten hakijan kanssa siitä keskustella, että voisiko tätä tehdä näin ja näin, mutta se itse, että lähtekää tekemään rohkeasti. Kyllä kun on kohderyhmä oikein, niin kyllä me rahoitetaan, vaikka raha onkin vähän, niin hyvät hankkeet aina rahoitetaan. Onko se semmoinen, että jos kirjoittaa oikeasti yksinkertaisesti, eikä niinkään akateemisesti tai hallinnon kielellä, niin tekeekö sillä oikeasti teihin vaikutuksen vai päinvastoin? Vaikuttaako tyhmältä, jos pitää kirjoittaa olla yksinkertaista suomea? Pitää olla idea siinä. Idea riittää, joo. Mutta sen saa kirjoittaa niin kuin akateemisella tai epäakateemisella just suomella. Just näin. Joo. Asia selvä. Ja vielä Timolle yksi ja sitten tuolla kysymys. Jos haluaa mitata sitä, onko se riittävä innovatiivinen se idea, niin jättää sen hakemuksen rahoittajalle. Että mä oon aina sanonut, että ei sitä voi muuten tietää, se pitää jättää. Ja aivan niin kuin Pekka löysi ne vangit vankilasta, niin rahoitusta löytyy rahoittajalta. Tämä on hyvin yksinkertaista. Ja molemmat pitää käydä hakemassa niin sanotusti sieltä. Joo. Ja sitten kun se rahoittaja perustelee sen, jos se hylkää, niin sitä voi sitten parantaa. Siihen ei maailman loppu, jos se hylätä. Hyvä. Nyt sitten sieltä ole hyvä kysymys. Toi oli ainakin hyvä lupaus. Pidämme tämän mielessä, että kun löydän asiakasryhmän, niin tulen sitten hakemaan rahoitusta, että Eeva muista. mun kysymys koskisi oikeastaan vähän näitä innovaation rajoja. Tuossa aikaisemmin päivällä keskusteltiin sieltä, joku nosti esille tämä, että kun eri viranomaiset tulkitsee näitä lakeja ja näitä asetuksia hyvin eri tavoin, niin yksi sellainen kohta liittyy tähän työhön ja työllistämiseen ja siihen osa-aikaiseen työllistämiseen. Nythän meille tuli tavallaan, rummutettiin mahtavana uudistuksena tämä, että työttömät voi saada 300 euron edestä, niin kuin tätä voi tehdä töitä, tämän työttömyysturvan pienentymättä. Mutta sitten taas kunnissa on tehty omia tulkintoja siitä, ja esimerkiksi asumistuki tai harkinnanvarainen tuki tai joku muu voi pienentyä. Eli tämä ei tavallaan tuonutkaan niin kuin sitä mahdollisuutta, että voidaan lähteä siihen työelämään niin kuin asteittain. Ja nyt sitten jos mietitään jotain muuta, näitä erilaisia vaihtoehtoisia toimintatapoja, että ihmiset lähti niin kuin tämmöisenä autonomisena yksiköinä rakentamaan tämmöistä keskinäistä työvaihtoa. No sitten tuli verottaja väliin ja sanoi, että ei tämä käy, että tämä on palkallista työtä, tämä täytyy tuoda niin kuin veroilmoituksessa ilmoittaa, jos joku hoitaa toisen kissaa ja kolmas hoitaa, niin kuin tekee kampauksia ja neljäs vie vaikka ajelulle tai jotain. Niin meillä on niin kuin hirveän ahtaat rajat siinä, että mitä me voidaan niin kuin tehdä sitä innovatiivista, järkevää, mielekästä ihmisten kannalta, kun niin kuin tulee aina joku, joka sanoo, että ei saa, ja sitten siitä tulee ihmisille niin kuin sanktioita. Onko mahdollista, että näissä uusissa hankkeissa niin kuin voisi vähän niin kuin tätä reviiriä laajentaa ja muuttaa niitä rakenteita, tai ainakin saada jonkun poikkeusluvan niille rakenteille, että nämä nyt saakin tehdä tämmöistä hommaa. Että onko se niin kuin oikeaa projektia, oikeiden ideoiden kokeilua, niin missä rakenteetkin tosiaan oikeasti tärisee. Onko oikeasti hyvä kysymys mun mielestä, koska aika monesti tulee jotenkin tämmöinen innovatiivinen ihminen, kun olen, niin törmään niin kuin siihen ajatukseen, että
keksi jotain, niin heti järjestelmästä joku juristi huom keksi, että no ei noin nyt ainakaan voi tehdä, koska tämä saattaa sotia jotain pykälää vastaan. Meillä televisiossa aina juristit sanoo, että kyllä parempi on kuin ette tee mitään ajaa ulos ohjelmia, kun aina on se vaara, että joku suuttuu. Niin tämä on vähän niin kuin semmoinen sama ilmapiiri, joka on alkanut syntyä Suomeen. Olisin melkein samaa mieltä. Että miten te nyt voisitte tähän vaikuttaa? Miten te voisitte muuttaa tämän Suomen henkisen ilmapiirin? Riitta aloittaa muutoksen. No, kyllä tämä kysymys oli ihan relevantti ja kyllä se varmasti jonkun verran hankeproblematiikkaan liittyisi. Ja mun mielestä se voisi olla vaikka hankkeen sisältönäkin ja vaikutuskanavana, että asioita saataisi muuttumaan hankkeen kautta. Mm. Onko teillä siihen mahdollisuuksia? Voitteko te mukaan kuntiin sanoa sille, että tulkitkaa nyt tätä asiaa? Me ei voida sanoa, mutta sanotaan, että siinä prosessissa. Niin. Mutta hän voi. No niin. Niin. Kyllä. Kyllä me voidaan sanoa, mutta no. Siis me ei voida yksittäisen hankkeen suhteen sitä sanoa. Vaan se, että tuodaan esiin nämä ongelmat. Että tällä hankkeella tuodaan esiin, että mitkä tekijät estää nyt taas, että tämäkään ihminen ei pääse töihin, vaikka hän haluaisi töihin. Vaikka ihminen on aktiivinen, niin estetään häntä olemasta aktiivinen. Nämä on syytä tuoda esiin, niin sen jälkeen me pistetään näille juristeille, että tämmöisiä ongelmia on, että nämä, tai ensiksi poliitikoille ja sun muille juristeille, että tämä asia pitäisi korjata, että tässä nyt on selkeä ongelma, niin ehkä sieltä sitten joskus tulee se pykälä ulos. Tämä este nyt poistuu. Mutta ei tämän hankerahoitusjakson aikana. Ei tämän hankerahoitusjakson, niin valitettavasti nämä vaikutukset, niin kuin, sama niin kuin näiden hankkeiden suorat vaikutukset niihin ihmisiin on aika hitaita, niin ennen kaikkea tänne lainsäädäntöön ne vaikutukset on hitaita, mutta kyllä mä voin sanoa kokoomuksesta, että kyllä näillä meidän hankkeilla on ollut ihan suoraa vaikutusta lainsäädännön kehittämiseen. Joo. Vielä ihan pieni kommentti tähän, ihan yksi konkreettinen esimerkki siitä, että jos työttömät haluaa poimia esimerkiksi marjoja saadakseen lisätuloa, niin sekin on sellainen, että niinhän pitäisi olla. Tätä voisi perustella sillä, että se lisää piilorikollisuutta, jos se kielletään. Ne menevät sinne salaa. Salaa metsään niin. Poimaan marjoja. No niin. Juu, mutta sitten sulla oli kysymys seuraavaksi. Ole hyvä. Joo, Jorma Pietilän Pudasjärven kaupungista, Suomen kylämyönteisemmästä kunnasta. Ja meillä on valtava lääni siellä ja me ollaan pohdittu tätä syrjäytymistä. Ja tuli sellainen yksi villi ajatus, ja nyt kun tätä kalastellaan näitä villiä ajatuksia, voitaisiko me pilotoida Pudasjärvellä vastikkeellista sosiaalitukea? Me annettaisiin ihmisille 2% enemmän kuin ne normaalisti saataisiin, mutta vaadittaisiin vastikkeellista siitä. Olisiko tämä mahdollista? Mä heitän tässä muuten heittona, että eikö toi Viadia vähän niin kuin jo tekee sitä? Nyt herää, että te annatte bussikortin. Ai niin, juu, se on. Siinä on vissi ero. No niin, mitä sanoo paneeli? Mä heittäisin tämän vaikka tuolle Eveliinalle vastattavaksi, joka on ollut mukana tässä osallistavassa sosiaaliturvahommassa ja muuta. Että no meipäs pönttöön vastaamaan nyt sitten. No niin, tämä mikki on päällä. Joo, tämmöisissä kokeiluissahan on yleensä se haaste, että se vaatisi lainsäädäntömuutoksen, eli tämmöisen kokeilulain. Eli siinä mielessä nämä on haasteellisia, mutta kyllähän tätä niin kuin mietitään. Ja meillä on tosiaan tämä osallistava sosiaaliturvatyöryhmä, joka nyt sitten luovuttaa, onko jo ensi viikolla ministeriön loppuraporttinsa, että sieltä voi sitten lukea, mitä siellä ehdotetaan. Mutta voi etukäteen sanoa, että nämä ei ole helppoja kysymyksiä, että sieltäkään ehkä ei saa saada niitä ratkaisuja, mitä moni toivoo. Kerropa vähän tarkemmin sun ideasta. Voitaisiin jakaa se tässä. Onko siinä jo oikeasti lihaa luiden ympärillä? Kyllä. Se ei ollut pelkkä provokaatio ei. Tässä. Okei. Hyvä. Sitten on siellä puheenvuoro. Ole hyvä. Joo. Helena Ylisirniö Inkunnasta ja työllistymiskoordinaattori. Semmoisen asian olisin lisännyt tähän tai heittänyt kysymyksen tähän yhteistyöverkostoon. Näistä hankkeista, että jos nyt kumminkin tämä pääasia, tai ollaan varmaan kaikki samaa mieltä, että tämä suuri kehikko tässä on se, että sieltä syrjäytymisen suosta liikuntaan kohti sitä työelämäovea,
oli se sitten se työelämän ovista osa-aikaista työtä tai sitten muuta, mutta tässä välillä varmasti on, tässä polun välillä on yksi kappale myöskin sitä osaamista. Eli en usko, että sieltä suosta noustaan sinne työelämään ilman, että opiskellaan jossakin vaiheessa jotakin uutta tai ainakin päivitetään sitä osaamista, niin sitä vaan olisin kaipaamassa. Täällä ei ole oikeastaan näissä kalvoissa paljon ollutkaan, että missä on tämän tupu, hupu, lupuketjun se lupu. Eli täällä nyt on TEMi ja STM, mutta missä on OKM? Koska nyt on ainakin ihan fakta on myöskin se, että tälle vuodelle nämä aikuiskoulutuksen määrärahat tippu 42%. Että tämä on aika hurja tämä niin kuin esimerkiksi se koulutusmäärärahat, mitä siellä on, niin TEMin puolelta työvoimapoliittiset koulutukset kuin sitten tämä muu aikuiskoulutuksen raha. Että aikamoinen haaste on sitten sieltä saada sitä rahoitusta sitten, tai ylipäänsä tämä koneisto käymään niin, että se koulutus vajekin sieltä tulee ehkä tavalla tai toisella sitten täytettyä, että se työelämä ovi lopulta sitten niin kuin arauttuu niille ihmisille. Kiitos. Kumpihan? Annetaanko Liisalle ensiteksi? Joo, niin sen verran, en vastaa nyt OKM:n puolesta, mutta vastaan esimerkiksi siitä puolesta, että minkä tyyppisiä hankkeita meillä Pohjois-Suomessa on rahoitettu, niin vaikka on siinä kohderyhmänä hyvin vaikeassa työmarkkina-asemassa olevia, niin kyllä meillä se osaamisen kehittäminen on niissä hankkeissa ollut kyllä tosi tärkeässä asemassa siinä prosessissa. Eli silloin, kun asiakas on siinä vaiheessa, että se osaamisen kehittäminen on ajankohtaista, eli tavallaan se työtoimintakyky ja se kuntoutuminen on niin, että voidaan lähteä sinne osaamisen kehittämisen puolelle. Että kyllä ainakin osassa meidän rahoittamissa hankkeessa tämä on kyllä niin kuin huomioitu, vaikkei tässä nyt sitten sillä niin ole tullut esille. Miten se siellä tosielämässä muuten on, että kun mä mietin tuntemiani niin juuri tällaisia aika pitkäaikaisiin ongelmiin käpertyneitä ihmisiä, ja kun heidät niin kuin saa siihen tilaan, että he mahdollisesti uskaltaisi jopa munien epäonnistumisten jälkeen palata jotenkin kouluun, oppia jotain uutta, niin sehän on aivan niin kuin tappotuomio, jos he joutuu niin kuin oikeasti... aloittavat vaikka lähihoitajaopinnot. Et mä oon ihannut aina, kun mä oon noita vankilakundeja haastatellut, kun vankilassa on mun mielestä ollut aika joustava se opiskelusysteemi. Et siellä on saanut niin kuin silleen, jos sulta puuttuu peruskoulun päättötutkinto, niin sä voit vaikka vaan sen yhden aineen lukea. Niin onko elävässä elämässä niin kuin näin joustava tämä järjestelmä, että sä voit aloittaa pienestä? No mä nyt vastaan sitten, kun viittasin tässä joihinkin meidän hankkeisiin, niin silloin se kouluttautuminen on tietenkin hyvin, hyvin tuettua ja lähdetään osatutkinnoista esimerkiksi liikkeelle ja hyvin työvaltaista ja räätälöityjä ratkaisuja. Ja se on edelleen mahdollista kaikista näistä aikuiskoulutusrahasupistuksista. Kyllä huolimatta. Se on ihan mahdollista meidän rahoittamissa hankkeissa toteuttaa räätälöidysti näitä ja yksilöllisiä ratkaisuja. Mitäs valtakunta sanoo? Joo, siis mehän ollaan nyt tällä nykykaudellakin rahoitettu tämmöistä muun muassa tämmöisiä työpajalla hankittavia osaamistodistuksia, jossa voi suorittaa tiettyjä osia koulutuksesta. Et kyllä siinä mielessä, mutta mä oikeastaan mitä mä tässä haluaisin sanoa, että me ollaan kyllä yhdessä OKM ja TEMin kanssa tehty nämä ohjelmat silleen, että nämä täydentää toinen toisiaan ja pyritään pitämään huoli siitä, että näillä tuetaan toisen toisiaan. Esimerkiksi OKM puolella on semmoinen kuin osallistavaa osaamista kokonaisuus, joka pitäisi olla aika lähellä tätä puolta. Mutta siis totta kai se osaamisen hankkiminen siinä vaiheessa, kun ihminen pääsee siihen kuntoon, että pystyy nousee sieltä, ja se voi olla yksi samalla lailla kuin työ ja nämä erilaiset kuntoutukset, samalla lailla se opiskelu pitäisi olla siinä samassa yhteydessä, että ei nämä ole mitään erillisiä prosesseja, vaan samassa yhteydessä. Mutta sitten tässä pitää pikkasen tämmöinen, mitä ei pitäisi, että kyllähän tästä TSR:stä kumminkin koko ajan on mennyt, suurin osa menee tänne työllisyyden tukemiseen ja koulutuksen tukemiseen. Että siellä on aika paljon sitä resurssia siellä koulutuksen puolella, että kyllä sitä voisi käyttää myöskin tähän vaikeimpaan ryhmään, että sitä käytetään siellä puolella siihen todellakin, ja tämän koulutusjärjestelmä ottaisi huomioon sen, että nämä kaikkein huonoimmassa asemassa olevatkin pärjäisi siellä koulutusjärjestelmässä, pääsisi sitä kautta ylös, että ei tarvitsisi täältä
täältä tavallaan tämän, että me pystytään käyttämään tähän ihmisten nostamiseen, kuntouttamiseen, siihen, että ne menee koulutukseenkin siihenkin asti sitä resurssia jonkin verran. Mutta siis oppiminenhän on ihan sama asia kuin työkin, että kaikki ihmiset varmaan haluaa oppia ja oppii, että kyllä siihenkin kannattaa koko ajan pitää se mielessä ja pitää avoimena se, että kaikki voi opiskella. Siitä riippumatta, mikä on. Että mä täytyy tässä yhteydessä sanoa, että mä oon erittäin huolestunut koulutuksen sen suhteen, että tässä tehdään tämmöisiä putkia, joista pitää mennä ja sen jälkeen, kun sä oot jostain pudonnut, niin sä et pääse enää takaisin. Et toivottavasti sitä ei tehdä näiden heikko-osaisten kohdalla tai näissä huonot asemassa olevien kohdalla, että jos sulla on tullut joku ongelma elämässä, niin sen jälkeen, jos sä haluatkin alkaa opiskelemaan, niin sä oot joskus aikaisemmin opiskellut, niin nyt sä et sitten enää voi opiskella. Että siis luodaan ihmisille aina mahdollisuus päästä eteenpäin. Ja se pitäisi näissä kaikissa systeemeissä olla, että tuohon mihin Juho selitti, niin ennen kaikkea tässä yhteiskunnassa pitäisi olla se, että ihmisellä olisi aina mahdollisuus päästä siihen suuntaan, että pääsee pois siitä 20% ryhmästä, että nämä kaikki esteet poistettaisiin sieltä, että ihmiset pääsisivät sieltä eteenpäin. No voisiko siitä niin kuin valtakunnan taholta joku vähän ärähtää sinne koulutusjärjestelmien suuntaan myös, että sehän on aika paljon niin kuin ihmisestä kiinni, että ihan yksittäistä rehtorista vaikka, että voitaisiin oikein suosia ylhäältä. Näitä on paljon näitä hankkeita, joissa näitä yritetään kehittää näitä juttuja. Että esimerkiksi kun on näyttötutkintoja, niin valitettavasti siellä jotkut oppilaitokset ottaa maksun siitä, että pääsee tekemään sitä näyttötutkintoa, joka taas estää sen, että nämä huono-osaiset ei pääse suorittamaan niitä, vaikka pystyisi suorittamaan, niin tämmöisien esteiden poistaminen olisi tärkeää. Hyvä. Vieläkö halusitko, Riitta? Joo, sanotaan, että rajapinta näiden hallintojen välillä on varmaan joskus hyvinkin ohut. Ja täällä tuli OKM esille ihan oikeutetusti myöskin sitten mahdollisuutena. Ja sitten täällä on ollut Green Care, joka on sitten tätä YM-hallinnonalan asiaa. Pitkälti ympäristöministeriöllä on vähemmän roolia nyt tällä nykyisellä ohjelmakaudella, mutta silti muistamme hankkeiden toteuksessa ympäristön, lähiympäristön, paikallisen kehittämisen. Ja sitten myöskin OKM-hallinnonalalta haluaisin tuoda niin kuin välineenä niin kuin taiteen ja kulttuurin keinot. Eli on hyviä esimerkkejä siitä, miten on voimaannutettu syrjäytyneitä. He ovat löytäneet yhteiskuntaan mukaan tulon sen kautta. Se on totta. Tästä mäkin olen kuullut. Nyt Sakari halusi puheenvuoron. Joo, oikeastaan tästä kaikista esteistä ja siitä, että hyvinvointivaltio, kun se hyvää tavoittelee, niin se on aika monimutkainen systeemi, että aina jostain löytyy joku momentti, mikä estää ihmisen mukaan pääsyn, niin tuolla Sokran Itä- ja Pohjois-Suomen alueella meillä on tarkoitus nyt systemaattisesti kerätä näitä kaikkia pulmia, mitä toimijat niin hankkeissa kuin sitten kunnissa ilmaisevat, että mitkä on ne asiat, mitkä estää ihmisten nousua sieltä suosta. Ja niin ehkä sitä kautta sitten tuoda vähän laveammin niitä esille niin, että asianosaiset pääsevät niitä argumentoimaan eteenpäin. Että se on niin monimutkainen systeemi, jos joku rääkäsee jossain, niin toinen kyllä sanoo, että ei sillä ole mitään väliä. Mutta jospa tämmöisellä yhteistyöllä ja koordinaatiolla saataisiin myös näitä ongelmia nostettua esiin. Saanko teille, onko teillä joku ilmiantopuhelin, johon voi ilmiantaa viranomaisen? Luultavasti tulemme semmoisen perustamaan, mutta ei ole vielä tarkkaa suunnitelmaa. Joo. Mutta siis keräätte kuitenkin sieltä ruohonjuuritasolta myös niitä kommentteja. Joo. Hyvä. Onko lisää kysymyksiä yleisössä? Nyt kädet pystyy, meillä alkaa minuutit kuluvat. Okei, nyt vielä sieltä. Haluaisitteko tähän äskeiseen muuten mitenkään kommentoida? Ei. No niin, sitten. Ole hyvä, Pekka. Esittelen vielä Pekka Matilainen Viadia Pohjois-Savo. Ja oikeastaan kommenttina tähän, että itse olen törmännyt paljon monenlaisiin byrokraattisiin ongelmiin. Viimeinen oli kun ollaan sosiaalipalveluiden tuottaja kotipalvelun muutoissa ja tehdään kunnille näitä sosiaalisia muuttoja, niin kuljetuslaki muuttui 1.7. ja hirveä soppahan siitä tulikin sitten. Ja sitten saatiin ne selvitettyä ja siihen liittyy tila- ja vastuulaki, että kunnat joutuu ottamaan
tarkasti selvää, keneltä tilaavat ja minkälainen taloudellinen ja lupapohja ja liikennöintilupa-asiat ja muut. Ja siellä on ELY-keskusta ja Trafia ja verottajaa ja kaikkia. Sitten toinen sellainen hyvin vaihtelevalla käytännöllä oleva on kuntouttavan työtoiminnan lain tulkinnat kunnissa. Ja voin sanoa, että kun tehdään just tätä hyvin innovatiivista kehitystä, koulutuksen tämmöisiä osatutkintoja ja osanäyttöjä ja liittyen siihen kuntouttavan työtoiminnan ihmisten jatkopolkuihin, niin kyllä niissä on niin kirjava tulkintamäärä, että kun tätä varikkohanketta kehitettiin ja 9 kunnan kanssa käytiin Itä-Suomessa neuvotteluja, niin huomattiin, että jokainen kunta järjestää kuntouttavan työtoiminnan palveluohjauksen eri tavalla ja tulkitsee myös kuntouttavan työtoiminnan lakia vähän eri tavalla. Ja sitten toinen, mikä on, niin asumispalvelujen tuottaminen järjestettiin näissä kunnissa eri tavalla, jos järjestettiin ollenkaan. Ja näitä pullonkauloja varmasti Sakarin kanssa tuossa alueellisesti just kaivellaan sitten. Muun muassa ilmiantopuhelin oli kyllä tosi hyvä juttu. Kiitos. Hyvä uusi innovaatio, niin. Tämän voitte liittää teidän hankkeeseen. Vielä piti vain sanomaan niin, että auttaako siinä mikään puhe? Onko sulla sellainen kokemus, että kun on erilaisia käytäntöjä ja joku kunta on tiukkis, niin jos sä sanot, että niin, mutta kun noi naapurikki on näin kivoja ja hyvän tahtoisia, niin onko siitä mitään apua? Hämmästyttävää kyllä, siitä on erittäin paljon apua. Se tässä meidän laajassa ylimaakunnallisessa varikkohankkeessa onkin hienoa, että kun me toteutetaan Kiteellä jotakin ja sitten me kerrotaan siitä Juuassa, ja sinne se onkin iso vastaus jollekin heidän ongelmalle. Ja sitten me myös toteutetaan sitä Suonenjoella toisella puolella. Eli tavallaan ne hyvät käytännöt ja mallit ja toteuttamistapa ja ehkä lain tulkinnatkin voidaan kertoa, että tuolla tehdään noin ja siinä on ohitettu tämä asia näin. Ja sitten sitä lähdetäänkin toteuttamaan. Eli semmoinen, me tehdään paljon kunnille ehdotuksia siitä, että voisiko tämän toteuttaakin näin, koska me on sitä kokeiltu muualla. Ja sitten me yleensä laitetaan vähän itseämme likoon siinä, että me hoidetaan tästä tämä yksi osa-alue. Ja yleensä ne puhumalla selviää. Eli te yritätte tehdä se myös heille helpoksi? Kyllä, se olisi niinku hienointa, että voitaisiin tarjota siinä sitten jotakin kunnalle, että voisiko sen toteuttaa tällä tavalla. Ja hyvin usein ne menee läpi. Voin kyllä todistaa, että Pekan puhe on monessa kunnassa kyllä vaikuttanut. No niin, nyt kerrokin kaikki tuosta. Mitä? Ehkä se tuo iso koko auttaa siihen. Ei ole yleensä pistäneet hänttiin. Eli siis puhe on auttanut monta kyllä, kertaa. Kyllä, ja ne kokemukset, mitä tulee, ja näissä ne hankkeet minusta on parhaimmillaan, kun levitetään tällä tavalla vyöryttämällä, puhumalla. Ja yleensä aina ei ole se lainsäädäntö esteenä, vaan on jotkut pinttyneet käytännöt, jotka on juurtuneet johonkin organisaatioon. Onko vielä kysymyksiä? Täällä olisi vielä, aha, sielläkö on? Aha. On niin näkymättömissä pylvään takana. Niin, tältä pylvään takaa kurkistelee. Niin Teija Nuutinen, Pohjois-Karjalan varikon vetäjä Pekkana, toisin sanoen toimin siinä naapurimaakunnassa. Niin ihan vaan tuommoinen kommentti tuohon, mitä Pekka sanoi, että kyllä kunnissa kannattaa ottaa niitä. Ja meillä on sitten se peruskateus savolaiset, pohjoiskarjalaiset. Eli kun me kerron tuolla Pohjois-Karjalasta, Savossa on tällaista tehty, että savolaiset on näin tehnyt, niin me halutaan tehdä vielä paremmin. Kyllä, kyllä. Nämä kaikki keinot on sallittuja tässä mielessä. Onko rahoittajilla muuten, miettikää, nyt teillä on enää vähän aikaa, jos te haluatte nyt vielä sanoa jotain siis aivan kertakaikkisen merkittävää tälle kuulijakunnalle, niin se alkaa olla viimeinen tilaisuus. Miettikää sitä. Oliko vielä joku kysyjä? Ei. Aha, vielä oli Sakarilla tänne eteen. Enhän ole unohtanut ketään täällä. Nostakaa vielä uudestaan käsi pystyyn. Semmoinen kysymys, että vanhaan hyvään aikaan, kun kollegaa halusi jotenkin vähän säväyttää, niin sitten alkoi vihjailemaan, että maksatushakemus lähestyy, jolloin alkoi kauhean miettiminen siitä, että miten kaikki liput ja laput on kohillaan. Niin miten tämä flat rate, miten te näette sen, että helpottaako se teidän työtä, helpottaako se hankkeiden työtä ja miten tulee sitten suhtautua niihin 17 tai 15% kustannuksiin? Toki niiden täytyy olla kelvollisia ja muuta, mutta että onko niin tarkkaa pelkoa niiden syynäämisestä ja seulomisesta kuin vanhaan hyvään aikaan? Eeva.
Joo, tuo flat rate, niin se on, kun se on se, jos on, niitä nyt on, on 15, 17 ja jopa 40 palkkakustannuksista, hankehenkilöstön palkkakustannuksista, niin mitä te sillä 17% ostatte, niin vaikka karkkeja koko sen rahan eestä, niin se ei sitten kuulu niin kuin maksatustarkastajallekaan mitenkään, ja tosiaan niin tämähän on auttanut nyt varsinkin tällä uudella ohjelmakaudella on siirrytty sähköiseen niin hankehakemusten osalta kuin maksatushakemusten osalta, ja kaikki tämmöiset liitteet ja laput, mitä on aikaisemmin jouduttu siihen maksatushakemuksen yhteyteen liittämään, niin nyt niitä ei sitten tarvitse. Joitakin edelleen pitää, mutta sitten maksatustarkastaja niistä ilmoittaa hakijalle, ja tosiaan aloituskokouksissa niistä sovitaan. Mutta että, kyllä tämä on helpottanut huomattavasti tämä flat rate nyt sitten hankkeiden hallinnointia ja varmaan kaikkia. Et se on todella hyvä uudistus. Hyvä. Ai, vieläkö hän lausuu? Lars, ole hyvä. Niin, saiko sen loppumainoksen tehdä vielä? Juu, anna tulla, okay. Jos... No ei kun mä ennen kaikkea sitä, että olkaa nyt yhteydessä niihin, jotka eivät ole täällä paikalla ja kaikkiin muihin. Siis ei häneen niin, joo. Niin? No saattaisi minunkin olla yhteydessä, ette kuukauteen varmaan tavoita, mutta tarkoitan sitä, että suunnitelkaa semmoisia isoja kokonaisuushankkeita, joissa on paljon useita toimijoita, esimerkiksi monta kuntaa mukana, jolla se saatte tätä leviämään ja kehitätte sitä, niitä asioita monessa paikassa ja saatte niitä erilaisia näkemyksiä siihen samaan yhdistettyä, että saatte semmoisia uudenlaisia toimintamalleja ja muuta kehitettyä. Mutta siis tässä on nyt se, että täällä on usein ne samat toimijat, jotka ovat tähänkin asti. Me ollaan me samat rahoittajat ja te olette ne samat toimijat. Et tänne pitää saada uutta verta koko ajan, että siis keräätte niitä muita toimijoita ja teette yhteishankkeisia ja uudenlaisia. Se on aivan varma juttu, kun te teette hyvän kokonaisuuden ja selkeästi kuvaatte, että mitä siinä tehdään. Siinä tehdään hyvää asiaa ja se toimii, niin kyllä sitten saatte rahoitusta. Vaikka mä sanon, että oli tuskallista tehdä päätöksiä, kun meillä oli aikamäärä hakemuksia ja siellä oli hyviä hakemuksia, mutta onneksi niitä pystyi lähteä siitä, että ne hylättiin, joilla ei ollut tarpeeksi yhteistyötä muiden kanssa. Mutta siis hyviä ideoita tämä maa on täynnä, siis tärkeitä asioita tällä sektorilla, mitä pitää tehdä ja millä voidaan saada vaikutusta tämän ryhmän, tämän väestön osan asemaan ja saadaan tähän yhteiskuntaa kehitettyä tässä asiassa. Kehittäkää niitä yhdessä ja alkaa yhteydessä muihin ja kehitätte niitä ideoita ja alkaa sitten yhteydessä. Me voidaan sanoa, että ensiksi näihin koordinaatiohankkeisiin ja saatte tietenkin olla meihinkin yhteydessä, mutta valitettavasti älkää odottako liikaa meiltä, vaan me odotetaan liikaa teiltä, että teette hyviä hakemuksia, niin me annetaan kyllä sitten rahoitus niihin. Ja meillä on siis syksyllä tarkoitus STM:ssä olla uusi haku. Me erityisesti tuossa, niin kuin Evelina sanoi, pyritään kohdistamaan se siihen ryhmään, josta nyt ei tullut. Nyt meillä tuli lähinnä sit ykköskohdasta näitä hakemuksia, mutta siihen syrjittyyn kohtaan. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö me kaikista näistä edelleenkin me rahoitetaan niitä hyviä hankkeita, joita tulee, niin ehdottomasti rahoitetaan. Hyvä, Eeva ja sitten Liisa. Joo. Eli nyt kannattaa sitten jo ruveta miettimään, eli alueellinen haku päättyy 39. näillä näkymin tiedon, niin sitten kannattaa panna se päivämäärä ylös ja ruveta miettimään niitä hyviä, laadukkaita, innovatiivisia ja vähän hassuja ja hullunkurisiakin hankkeita, niin kannattaa tosiaan lähteä liikkeelle. Ja vielä jos on sitten semmoinen hyvä yhteistyöverkosto, miettiä sitten tosiaan yhdessä niitä juttuja ja sillä lailla lähtee liikkeelle. Mutta lähinnä tuo, että kun on tullut täällä kysymyksiä, että milloin sitten seuraavan kerran, niin tosiaan meillä on nyt koko maassa nämä hakuajat on sitten niin kuin helmikuussa ja päättyy ja sitten puolessa välissä ja syyskuun lopussa. Näinhän se joo, on. Lokakuun eka päivä. Ja niin, joo, se on se viimeinen päivä, taisi olla, oliko se sunnuntai vai muuten maanantai, lokakuun ensimmäinen. Mutta kumminkin tämmöinen mainos nyt tässä. Joo. Ja Liisa. Joo, minäkin tässä nyt haluaisin kauheasti vaan rohkaista siihen, että kun meillä on nyt tässä ohjelmassa tällainen
tällainen toimintalinja, jota meillä aikaisemmin ei ole ollut, ja meillä on tässä nyt uusi hieno mahdollisuus, niin tarttukaa siihen ja miettikää niitä hankeideoita. Kyllä tuolla Pohjois-Suomen, kun ajattelen, niin siellä kyllä kaivataan myöskin uusia toimijoita. Et kyllä on aika paljon juuri näin, että meillä on aika pienet piirit siellä, mutta toki voi laittaa, siis jos tuossa kun Lars puhui, että useita osatoteuttajia ja isoja hankkeita, se on hyvä. Jos on hyvä hankekonsortio, niin se on hyvä. Mutta ihan yhtä hyvin voi sieltä alueosiosta hakea pienempää hanketta, vaikka yhden kunnan hanketta, jossa lähdetään miettimään siellä vaikka pitkäaikaistyöttömyyteen liittyviä asioita. Ja minä sanon, että meihin saa olla yhteydessä, meihin pitää olla yhteydessä. Ottakaa yhteyttä rahoittajiin niiden hankeideoittenne kanssa. No, haluatko Riitta vielä? Joo. Varhainen puuttuminen, vastavuoroisuus kohderyhmän kanssa, kolmas sektori. Varhainen puuttuminen, vastavuoroisuus kohderyhmän kanssa ja kolmas sektori yhteistyössä. Joo, ne on sun isot plussat. Timo? Voisin sanoa, että kannattaa tutustua uusiin kustannusmalleihin, kevennettyyn hallintoon. Ja niitä rahoittajia neuvoa juuri siihen sopivaksi, millainen teillä taustaorganisaatio on. Ne voi ottaa huomioon. Hyvä. Mä vien tämän alue ja puoli minuuttia. Siis mä nyt sanon, että me ollaan siis valtakunnallinen rahoittaja. He ovat alueellisia rahoittajia. Ja heille kannattaa totta kai tehdä niitä pienempiä hankkeita. Joillakin alueilla on niin pienet rahat, että siellä ei mitään isoja hankkeita voi rahoittaa. Mutta meillä on sitten myöskin tämä, että me tehdään todellakin yhteistyötä, että näiden koordinaatiohankkeiden tehtävä on tehdä sitä, että nämä kaikkien hankkeiden tiedot kerätään yhteen kasaan ja ollaan kaikkien kanssa tekemisissä, että ne aluehankkeet, me halutaan tieto myöskin, mitä niissä tehdään ja että ne vaikuttaa kaikki toisiinsa, että saadaan tämmöisiä suurempia kokonaisuuksia. Sillä saadaan se, että kaikilla hankkeilla on vaikutus myöskin koko tähän valtakunnalliseen, että se tieto saadaan tänne valtakunnan tasolle. Ja samaten meidän hankkeesta ei ehkä sitten alueelle. Hyvä. Kiitos teille panelisteille omalta puolelta. Niin sitten sanoisin, kun mä olen median edustaja myöskin, että älkää sitten yhtään ujostelko ottaa median yhteyttä. Että nyt kun muuten tätä tilaisuutta varten vastaan tähän Viadian toimintaan, paneudu. Ja nyt kun tuolla televisiomaailmassa tuo reality nyt rulettaa armottomasti, mä ajattelin, että vau, mikä reality-sarjan aihe. Unohda. Siitä tulisi hieno. Että miksi, että ei voisi ajatella oikeasti niin myös, se olisi aika tämmöistä niin kuin innovatiivista, että miksi ajatella, ettei niin kuin median kautta voisi niin kuin levittää sanaa tehokkaasti. Ei ne kaikki ole roistoja, jotka on siellä töissä, vaikka osa onkin. Mutta ihan niin kuin näin, ajatellen näin, että ajatelkaa laajasti ja muistakaa markkinoida asiaa meillekin, koska se, että myös se tieto leviää, niin kyllä mä ajattelen niin, että medialla on siellä tärkeä rooli. Ja sitten kun meitä lähestytään, niin meillä ei sitten mitään akateemisia selvityksiä, vaan heti suoraan asiaa ja tärkeimmät asiat ensimmäisenä, näin vihjeenä. Mutta mä kiitän lämpimästi sekä erinomaista yleisöä, te olette ollut hyvä keskusteleva yleisö. En olisi teistä uskonut ja näin oli kiva, kun yllätitte mut taas. Ja sitten me annetaan näille rahoittajille oikein lipevät aplodit lopuksi. Ja tämän jälkeen ilta jatkuu sitten vähän kevyemmissä merkeissä.